Arusha jättää moroa. Täällä teille ei ole mitään paljon tästä. Se mun on siellä vitu sisällä. Tuo aina vaikka aina saa sitten vaan sitten. Uuden tapin kuka. Ai, että sulla on sisäänpäin kasvanut. Ai, sori. On mulla kasvanut. Hirppä se plaussi. Ortappas nyt. Yli 5 senttiä. No, vau. Ai, 5 senttiä, mikä on sisäänpäin kasvanut. Oi jumala. Tää on. Oi, oi. Kyllä mulla on tossa, kun mä just katoo sille näin. Tietenkin me ei tarvittu tuota tietoa. Jes. Ei jumalauta. Auu, serven! Tämmöstä tänään. Perus Jonne tappelu Xboxilla. Vittu kaakia. Tää on kyllä vittu YouTubeen menossa sitten. Ei, mulla on saanut tonttu pystyä. Tää on menossa kyllä oikeesti YouTubeen tää video sitten, että muistakaa se. Meikö on ammattilainen? Onko se vitu munapystysä ei saa olla? Mulla se saa. Jätti ruveta tekee näistä kahdesta kakarasta YouTubea jotain puuppia vai? Juu. Ei vaikka Abekingi on hintti, pedofiili, runkkari, joka äitiä. Ei! Tonttu! Turppa kissi on sisäänpäin kasvanut. Minä sisäänpäin kasvanut. Ahtaa servo. Vaatee kasvanut. Oi, serve! Sä huudat itselle, serve! Ai saakeli. Hei, ketä mä esitin? Sä huudat itselle, serve! Ave, sä mä... Ave. Ave. Mä en kuule oikeesti enää mitään. Mikä on kaako patu? Epikki, pistä parsi ihmisen onnille ja kikkaa tonttutaan te helvettiin. Mitä vittu mä nyt teen? No niin, nyt! Kun siinä on oikeeta puhetta, pikkupoika. No tonttu helvetti. Vittu, sä lähet vittua. Lapset nyt turpaa kiinni siellä. Niin. Mitä oikeesti ilmi tolleen kikkaa tai yhden porvan raskan ja tonttu tolle? Tai Abeki.